tämä on vaalivideo. Olisi tosi epärehellistä väittää, että olisi vaalivideo, vaikka puhuisi mitä. Tämä on vähän vääräoppinen siinä mielessä, että itsekin tiedotusalalla toiminnana tiedän, että silloin kun on kuvassa, niin pitäisi tykittää eikä selittää. Mutta mä mieluummin selitän, koska tämä videokin on oikeastaan syntynyt sen tuloksena, että mulle on tullut lukuisia kysymyksiä sähköpostiin ja puhelimitse mun ehdokkuudestani. Ja ihmetelty jopa sitä, että mitä sinullakin nyt on enää annettavana, vanha ukko, eduskunnassa. No, mä olen eduskunnassa ollut ja tiedän sen työn vakavuuden ja velvoittavuuden toisaalta ja toisaalta miten paljon siellä voi tehdä halutessaan töitä. Se, miksi vielä lähdin peliin, niin johtuu osittain siitä, että en ole elämässäni ollut koskaan kokeneempi tietysti kuin tässä iässä kun nyt olen. Uskoisin, että pärjäisin siellä kettufarmissa, joka on aika paljon kuitenkin oleva heijastamaan koko kansaa. Ja siinä mielessä siellä täytyy olla myös joitakin meitä vähän vanhempia ihmisiä. Eduskuntahan on ikävä kyllä viime vuosina niin itse asiassa yksipuolistunut siinä, että koulutustason noustessa koko yhteiskunnassa eduskunnan koulutustaso on noussut vielä hurjemmin ja sieltä oikeastaan tavalliset ihmiset puuttuvat. Siellä alkaa olla lääkäreitä, opettajia ja jos kohta poliisiakin enemmän kuin keskimäärin kansan keskuudessa. Ja tässä mielessä tietysti olisi ihan hyvä, että eduskuntaan myös palaisi se pienoiskansa, mikä se alkujaan piti ollakin. Henkilökohtaisesti en koe olevani minkään alan asiantuntija, vaan olen pelissä lähinnä pitkän elämänkokemuksen ja oman uranikin taustalla siinä mielessä, että mä olen se stadin kundi, Alppilassa syntynyt helsinkiläinen, joka itse asiassa ei ole koskaan kasvanut aikuiseksi. Ja nyt kun olen 65-vuotias, ajattelin, että toivottavasti en kasvakaan koskaan aikuiseksi. Että aina säilyisi se tietty aitous ja rehellisyys siihen, mistä on lähtenyt. Mä olen joutunut totta kai pohtimaan paljon erilaisia asioita ja eri vaalikeskusteluissa olen niihin myös joutunut törmäämään. On oikeastaan aika ikävää olla semmoisessa vaalikeskustelussa, jossa kaikki keskustelijat, edustavat mitä puoluetta tahansa, ovat setan keskusteluissa puolihomoja tai lesboja. Ja sitten Autoliiton keskustelussa ovat hyviä autoilijoita ja pyöräilyalan keskustelussa ovat innokkaita pyöräilijöitä ja kuntourheilukeskustelussa ovat innokkaita kuntoilijoita. Toki moni heistä voi tätä olla, mutta noin päällisin puolin pitäisi sanoa se, että kun eri elimissä ihmisten kanssa joutuu tekemisiin, niin kaikkein parasta olisi se, että tuntee joitain asioita jonkun verran, mutta sitten luottaa myös niihin, jotka ovat alan spesialisteja. Eihän tätä videotakaan, en mä tässä videossakaan olisi siellä, että tässä olisi kunnon tekijät takana, jotka osaavat ottaa tällaisesta irrallisesta puheesta olennaisen ja pystyvät tekemään tästä jonkun verran järkevän. Olisin tietysti voinut pukeutuakin paljon paremmin, mutta toisaalta tiedän sen, että tilaisuuteen pukeudutaan tilaisuuden mukaan, jos halutaan kunnioittaa tilaisuuden järjestäjää ja sen osanottajia. Tämän opin jo aikoinaan nuorena kisällipoikana, toveriseuran kisällipoikana, jolloin meidän lähtökohtamme oli se, että me pukeudumme siististi sen takia, että me esiinnymme työläisten juhlissa, joihin he olivat pukeutuneet parhaimpiinsa ja olisi ollut heidän aliarvioimista, jos olisimme tulleet sinne verttyneissä villapaidoissa ja muuten vain ikään kuin huolimattomasti ulkoa yhtäkkiä sisään. Elämä on yksinkertaisesti tällaista. Eduskuntatyö on vakavaa työtä. Siellä joutuu paljon pohtimaan isoja valtakunnan asioita. Siellä joutuu paljon käsittelemään asioita eri tilastojen valosta. Ja tässä mielessä sitä ei pidä lainkaan väheksyä.
Mutta kannattaa muistaa, että kaikkien tilastojen takana on aina kaikkien ihmisten omakohtaiset kokemukset ja omat kohtalot. Kun nyt sanotaan, että meillä on työllisyystilanne parantunut olennaisesti, on toki, mutta meillä on paljon pitkäaikaistyöttömiä ihmisiä, jotka ovat sen ikäisiä, etteivät saa työtä. Ja he ovat siellä kaikkien tilastonumeroiden alla, ja kun kehitys menee hyvää vauhtia eteenpäin, he ikään kuin putoavat väliin. Näin se on myös monessa muussa asiassa, asunnottomuudessa, asumisessa ja niin edelleen. Esimerkiksi Helsingissä olen joutunut törmäämään siihen, että ihmisillä on erilaisia asumistarpeita, joita eivät pysty koskaan toteuttamaan. Ne ovat hyvin yksilöllisiä ja kaikki tilastot vain ikään kuin jättävät ne omaan arvoonsa ja peittävät taakse. Tässä mielessä, kun olen ollut rakentamassa Helsinkiä, niin en ole hoitanut vain Helsingin taloutta, vaan olen yrittänyt hoitaa helsinkiläisten asioita. Ja se onkin usein toinen juttu. Tosin kannattaa muistaa, että kun Helsinki voi hyvin, on helsinkiläisiä mahdollisuus hoitaa myös hyvin. Eli kyllä ne tietysti symbioosissa ja keskinäisessä riippuvuudessa on, mutta se, että tuleeko sitten kumman etu missäkin vaiheessa eteen, niin onkin jo toinen kysymys. Ja näin on tietysti monissa myös valtioissa lainsäädännössä. Eduskunnassa on lainsäätäjiä, jotka ovat korkeasti oppuneita, mutta siellä pitäisi olla myös niitä lain kohteen syvällisesti tuntevia ihmisiä. Tässä mielessä mä oon tietysti lähtenyt tyrkylle ja toivon, että uskaltaisitte lähteä samaan laivaan. Tiedän, että olen jo tietyn ikäinen, eikä suinkaan odota, että kaikki voisivat yhtyä edes mielipiteisiini tai kannattaa minua, mutta tarjoan vaihtoehtoja Vasemmistoliiton listalta. Tietenkin meillä on hyvä lista, meillä on eri-ikäisiä ihmisiä, erilaista kokemustaista olevia ihmisiä, mutta jos ette siitäkään löydä, niin käykää nyt kuitenkin toki äänestämässä ja äänestäkää sellaista ihmistä, kun katsotte hyväksenne, mutta äänestäkää. Se antaa puheenvuoron myös tulevaisuudessa asioissa.